Tänään ollaan siis kovan äärellä. Nimittäin me saatiin meidän asiakkaalta etana dynamiittia ja tehtävä olisikin halkaista sillä kiviä. Ja täytyy muistaa aina se, että aina kun lähdetään halkaisemaan kiviä, niin kyse on oikeesti kovasta duunista. Taas kun lähdettiin putsailemaan tätä kiveä, niin huomattiin, että tää oli taas tämmönen jäävuoren huippu. Elikkä pieni osa kivestä näkyi ja putsattiin, niin huomattiin, että se jatkuukin tänne asti. Elikkä pitää kunnolla putsata tää kivi, että päästään sitten tekemään riittävät halkaisut, että saadaan se kivi oikeasti pois sieltä eestä. Katso tuot sun harjatyöskentelyä, niin näyttää siltä, että Henkkakin on joskus joutunut siivoamaan oman huoneen lapsuudessaan. Tämmöisessä kivessä etanadynamiitti vaatii sen 15-20 senttiä välin niille reijille. Niin aletaan vetää tuohon linja, 20 senttiä linja, 20 senttiä linja. Ja 20 sentin välein aina siihen linjalle tulee reikä. Räjähteillähän tää sujuisi ehkä nopeammin. Eli riittäisi pari reikää ja räjäytettäisiin. Mutta siinä on se ongelma, että nyt meillä on ensinnäkin talo ton verran lähellä. Niin tarvitsisi suojata sirpaleilta. Esimerkiksi joku tämmönen räjäytyspeitto, matto, jotta tonne ei sinkoo sit kiviä tonne rakennukseen. Ja räjäytystöiden jälkeen pitäisi suorittaa vielä tärinämittaukset ja katsoa nuo rakenteet, ettei ole tullut mitään halkeamia tai vastaavaa. Ja yksi tärkeä asia on se, että räjähteitä ei kaikki saa käsitellä, eli pitää kumminkin käydä tuo panostajan lupakirjan pätevyys. Ja yksi juttu. Me ei millään akkupaskoilla sitten kiviä porata. Täällä haisee ihan paskaa. Suihkit sitä paskaa mun päälle vai? Mitä sulla vittu on hirveä haju? Tää paskaa nää suihkii mun päälle samaan aikaan kun mä etsin poraa. Tunnu, mitä paskaa toi on? Hyi hyi haisee pahalle. Älä mun päälle, hyi Sattuko hyttysiä porrata? hyi helvetti! Haista sitä paskalle, tuu ainakaan muut lähelle, kun poraan kohta sua täällä perseeseen. Tuu nyt loppu toi hölmöinen. Nämä täältä menee ristiin ja totta kai nämä hajoaa täältä tyylikkäästi. Nää tekee selkeästi tämmösen. Tää keskikohta on tästä tosi hyvä. Niin on. Mutta tää oikea laita, niin tää on selvästi tänne jää vielä tämmönen kami. Melkein laittaisin tohon ja sit tohon vielä. Toi kivi on aina niin semmonen niin kuin yksilöllinen. Se voi olla mistä vaan valmiiksi ehkä jo halki ja jos se pääsee se paine purkautumaan sitten sinne, niin sitä tavallaan meidän kivi ei halkee halutusti. Sen takia tässä on tää poraustyön osuus niin valtavan iso ja se on vaan pakko tehdä tähän erittäin huolellisesti. No niin, nyt kun tää itse poraustyö on tehty, seuraavaksi tämmöistä tutumpaa meille olisi panostustyö. Ja saatiin asiakkaalta tämmöistä etana dynamiittia, eli Järnvik lite bättre. Eli sehän on tietysti 5 kilo sneakel dynamit. Ruotsiksi. Joo. Noin. Täältä löytyy näköjään tämmönen
pussi, missä ei tietenkään ole sementtiä, mutta haha, ohjeet löytyvät. Etana dynamiitti on turvallinen ja luotettava kivien ja lohkareiden murtamis- ja kiilausmenetelmä, jota jokainen yksityishenkilö voi käyttää ilman erillistä lupaa. Tuotteen voima perustuu paisuntatekniikkaan, joka murtaa lohkareen tietyn ajan kuluttua. Sekoitussuhde on 1:3, eli 3 osaa jauhetta ja 1 osa vettä. Koko pussin sekoittaminen kerralla, eli tää 5 kilon pussi, on 5 kiloa jauhetta ja 1,5 litraa vettä. Ei, tää on hauska vaikuttaa, että kun olet täyttänyt kaikki reijät, jää odottamaan murrettavan lohkareen halkeamista. Ei saa lähteä mihinkään. Pitää jäädä tähän odottamaan. Ei vitsi, mene. Huom, saattaa mennä montakin vuorokautta, että kannattaa olla eväät mukana. Aatsi poppaa, pojat teki soppaa vanhalla reseptillä. Vaikka ne kyllä itsekin tietää, ettei se onnistu sillä. Valuu suoraan hyvin sinne. Olisi hyvä. Tänne kiveen kumminkin laitettiin, mikä ei ole kovin iso, niin 26 kiloa tätä etanaa. Elikkä ihan 5 kilolla kyllä ei pärjää, jos meinaa kiven halkasta. Joo. Ainakaan hyvin. Niin. Saattaa olla, että osa noista meidän reiskin oli tuolta, saattaa olla läpi asti, että siellä saattaa kiven alla olla semmonen onkalo, mikä nostaa samalta kiven vähän ylöspäin. 15 minuuttia-puoli tuntia, kun me ollaan kaadettunut aineet tänne ja tää kivi halkesi jo. Et täytyy myöntää, että aika nopea etana. Koko ajan kuuluu semmonen ratina. Railo vaan kasvaa koko ajan. Mut sekin voi vaikuttaa, kun on niin lämmin päivä. Täällä on melkein 30 astetta lämmintä jo valmiiksi. Seuraavaksi ihastelemme Antin virittämiä GoPro-kuvia, missä näemme ultimaattisen ja jumalallisen kiven halkeamisen. Samalla kun katsot oikein tarkkaan, niin saattaa näkyä, kun ruoho kasvaa. Niin muuten näkeekin. Niin. Joo. Ja tilaa kanava välissä kanssa. Joo, ja muista painaa kellonkuvaa, niin saat ilmoituksen meidän videosta. Hei totta, jos et paina kellonkuvaa, niin kukaan ei tiedä, että meiltä tulee video. Ei. Nyt on suunnilleen 24 tuntia mennyt aikaa ja kivi näyttää tältä. Vaikka ohjeessa luki, että tämä reaktio kestää 1–2 päivään, niin jo tunnissa nähtiin semmosia vaikutuksia, että kivi oli ensimmäisen kerran halki. Ohohoho. Ja käsineen lähtee. Joo. Ai. Aika makea tämmönen oikein kirveen terä tässä. Aika hieno. Ohohoho. Tosta noin. Täällä päässä on mennyt tosi pieneksi tää kivi, kuten näkyy. Aivan tämmöstä käteen sopivaa palasta. Isoin pala varmaan tässä. Sitä matkaa. Ja kuten näette, täällä keskellä tää kivi on aivan silppua. Tämmöstä pientä kiven palasta. Että keskellä on ollut kova kuumuus, kovin paine, niin siellä myös se vaikutuskin on sitten suurempi.
Noin! Noin! Ja kuoppa olisi tyhjä. Kuten näette, niin muutamia pikku kiviä tänne jäi, mutta niin saa jäädäkin. 1, 2, 3, 4, 5, monta palasta ja 1 Järvik. Tässä vaiheessa on pakko kiittää meidän yhteistyökumppania nimeltä Järvik. Ja tätä etanadynamiittia tulet löytämään kaikista hyvin varustelluista tavarataloista ja nettikaupoista. Ja pakko se on myöntää, että kivenkin saa halki muullakin tavalla kuin räjähteillä.